Mikäs pahvihousu syöttää? Nam! James Potkukelkka. Rouva on hyvä vaan tuttavallisesti kättelee häntä hän. Terve! Me on eksynyt! Me on Vermo menossa! Mulla on 18 hevosta. Samas lähös. Varmat rahat! Mulla on siellä first boy, second daughter. Four roses. Se ei oo hevonen. Rouva on hyvä apua! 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 No thanks. Te huudatti väärin, rouva. Miten niin väärin? Siihen kuuluu V väliin. Väliin? Niin V:n kanssa huudetaan apua. Apuva V:n kanssa. V, vap, vapua, vapua. Ei V kuulu siihen. Väärä niin. Paikka, väärä paikka. Vapua! Parempi paikka. Tää tuntuukin paremmalta. Eikä... Vapua! Hiljaa! Apua. Apua. V on väärässä paikassa. Tahtoo sanoa. No mitä se sanotaan? Sano! A. Pu. Va. A. Pu. Va. Ja huudon kanssa ja rytmillä apuva. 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 Hyvä. Rouva on hyvä vaan. Kiitos. No huutakaa. Apuva. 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 Ai! Rouva hävisi. Mikään? Talo lähestyy meitä. Hän tuttavallisesti talopaikalle hiihti. Sehän on Vermon ravintola takaseinä. A miracle is happened. Oikein huudettu. Kiitos. Kohti porttia lähtevät tuttavallisesti itseään hahmoittamaan he.